Tänään olisi tarkoitus kokeilla sangossa perunan kasvatusta. Aikaisempina vuosina olen yrittänyt samaa näissä istutuslaatikoissa ja ihan suoraan vaan maahan kylvämällä vaihtelevin tuloksin. Kaikissa menetelmissä on ollut tähän asti vähän haasteita, toisaalta myös helppouksia. Maahan kylväminen on aika yksinkertaista, jos siihen sopiva maatilkku löytyy, mutta se vie aika paljon tilaa. Sen lisäksi peruna, kun se tuonne maan sisälle kasvaa, niin nämä perunat sitten kun syksyllä kerätään, niin se aika pitkälti tuhoaa, mutta häiritsee tuota maan tasapainoa, kun eri kerrokset maasta vedetään esiin. Ja jos siinä ympärillä mitään muuta kasvaa, niin se on kohtalaisen haastavaa. Ja itse kuitenkin pyrkisin siirtymään pois semmoisesta yksipuolisesta viljelystä, jossa vain yhtä kasvilajia kasvaa yhdellä paikalla, eli niin sanottua monokulttuuria. Nyt olisi tarkoitus kokeilla tätä perunoiden kanssa näissä saaveissa. Ei ole mitään sponsoroitua, kaikki on ihan itse ostettua, mutta hyvin pienellä budjetilla on pyritty menemään. Mitä tässä siis oleellisesti on tämmöisiä 25 litran saaveja, joihinka tarkoitus porata porakoneella reijät pohjaan niin, että vesi ei sinne kasaannu. Tämä puutarhamulta on todennäköisesti perunoille liian paksua, mutta se oli kaikista halvinta mitä löytyi, joten aion sitä sitten tuolla hiekalla itse vähän lantrata niin, että siitä tulee lopulta vähän köyhempää. Perunat viihtyy hyvin vähäravinteisessa niukassa maassa, jossa vesi ei mielellään kökötä, vaan on semmoista hyvin vettä läpäisevää. Eli sen takia tuota hietaa siihen olisi hyvä sekoittaa. Perunat on päässyt itämään osittain vähän liiankin pitkiksi. Ne on ollut tuolla varastossa noin 15 asteessa viime kuun puolelta. Nyt on siis toukokuun puoliväli ja nyt onkin jo korkea aika saada ne multaan. Nämä on tämmöisiä 10 sentin ituja tässä vaiheessa. Mutta se ei nyt liene suuri ongelma, kun nyt saadaan perunat vaan tuonne multaan. Perunan viljelyssä en ole mikään pro, mutta se ei ole vaikea laji. Ja tämän videon tarkoitus olisi osoittaa, että jos minäkin siinä onnistun, niin varmasti sinäkin onnistut. Eli ihan ensimmäisenä kokeilin porata pohjaan tämmöiset reijät. Poraamisen jälkeen pohjalle laitoin tuollaista kivien ja lekasoran sekoitusta, jotta saataisiin semmoinen salaoja ja vesi pääsisi valumaan, ylimääräinen vesi, ulos. Ennen kylvöä katkoin noista pisimpiä ituvarsia. Ne on ehkä nyt sopivan kokoisia. Sanotaanko tämmönen aika hyvä. Lyhyempikin kelpaa. Hyvin niistä kasvaa satoa. Alkuperäinen tavara oli tällaista. Pikkusen siihen hiekkaa sekoitettuna. Sitten tuli itse asiassa aika hyvää. Tässä on sopivasti itse multaa, mutta sitten hiekkaa tuomassa sitä veden läpäisevyyttä. Perunat on nyt aseteltu 3 hyvän kokosta ituperunaa hieman eri tasoihin, niin ne ei ihan niin kovasti kilpaile tilasta, kun ne tuosta alkaa sitten tuuheutua. Tänne yläsuuntaan on jätetty reilusti tilaa, että sitä voidaan mullata sitten kun kasvupintaan on kunnolla päässyt ja lehdet puhjennut. Siinä olisi kaikki 4 saavia täytettynä. 80 litraa multaa meni niin, että heilahti, vaikka sinne täytteeksi muutakin laitettiin.
oletettavasti tuosta vielä kastuessa vähän painuu tuo maa. Eli tässä oli syy, minkä takia ostin multaa mallia halpa, koska sitä menee näihin yllättävän paljon. Seuraavaksi kastelu. Laitetaan ensin vähän pinnalle ja sitten vähän perinpohjaisemmin. Näähän on siis salajytetty, eli vaikka sinne nyt menisi vähän liikaa, se ei haittaa, ylimääräinen tulee pois. Kuitenkin olisi tärkeää, että se maa sieltä syvältä asti olisi nyt sitten ihan kokonaan kastunut. Ja näin. Istutus on valmis. Siirsin nämä perunat vielä tuohon lämpimälle seinustalle, koska näissä on tämä yllätys hyvä puoli, että niitä pystyy siirtelemään, toisin kuin maahan istutetut. Perunat on jonkin verran hallanarkoja, joten sen vuoksi viritin tähän tämmöisen harson, jotta tässä seinustalla saavat nyt sitä rauhassa olla. Näihin 4 isoon saaviin meni 1 kilo siemenperunaa, Annapelle lajiketta, 3 perunaa suurin piirtein kuhunkin saaviin. Jonkin verran kuumina päivinä voi sitten lisäkastelua vaatia. Perunat yleisesti ei ole kauhean vaativia, kunhan ei liian märäksi mene, kunhan se maa ei ole liian ravinteikasta ja niillä on riittävästi mukuloille sitten tilaa kasvaa, niin kauhean paljon pieleen tässä ei voi mennä. Tämä oli näin yksinkertaista. Tämän pystyy tekemään vaikka parvekkeella, pystyy tekemään kasvatussäkissä. Tämä on todella yksinkertaista ja kannustan kokeilemaan. Budjetti koko projektille oli hyvin maltillinen. Periaatteessa tästä ihan tavallisilla ämpäreillä ja millä tahansa halvalla mullallakin selviää. Eli varmasti ei ole ongelma kustannuspuolella. Ei muuta kuin kokeilemaan.